No moi ihmiset. Mä kuvaan tätä videota tänä aamuna. Mun piti itse asiassa kuvata tää jo eilen, mutta siis tänä aamuna tarkoittaa tätä julkaisupäivää. Mutta mä en vaan ehtinyt. Kuten mä sanoin viime videossa, niin on ollut ihan älytön kiire ja se jatkuu näköjään edelleen. Mutta mä haluan julkaista näitä videoitakin. Ja mä oon päättänyt yhden jutun, jota mä en vielä sano julkisesti, mutta katsotaan, pystynkö mä pysymään siinä lupauksessani. Hei, toi oli muuten eka kerta, kun mä oon tänne onnistunut hyppäämään. Ei! No! Niin, katsotaan, että pysynkö mä siinä lupauksessani, mutta jos pysyn, niin videoita tulee lähiaikoina enemmän. Mähän siis aina teen videoita, aina kun mä vaan mitenkään ehdin ja pystyn ja olen sillä tuulella, että pystyn kuvaamaan videoita. Nämä mun videot on semmosia, että niin kun, jos mulla on jostain syystä vaikka jotenkin tosi paha mieli tai ärsyttää joku asia tai jotain muuta. Ai mä valinnut blokkia. No, mikä mä oon? Puublokki. Okei. Okay. Niin, jos mulla on semmonen fiilis, niin se näkyy näissä videoissa. Mun mielestä niistä videoista ei tule silloin niin hyviä. Miksi mä oon puublokki tämmössä maailmassa? Onko mä niinku puublokki? Mä oon ihan lautablokki, please. Mihin mä voin piiloutua täällä? Ei! No tämä on mahdollisimman huono paikka puublokille. Mennään tänne. Noin. Ollaan paikallaan hetken aikaa. Ei, redstone, älä tuu tänne! Tapettiinko se redstone? Suljetaan toi ovi. Toivottavasti siinä ei ollut lähellä ketään. Ei siinä tainnut olla. Eli siis, kun mä kuvaan näitä videoita, niin mua pitää olla semmonen tämmönen iloinen, kiva fiilis, että mä pystyn tekemään näitä. Ja nyt mulla on semmoinen fiilis, joten mä kuvaan videon ja julkaisen sen tänään. Katsotaan, milloin mä julkaisen seuraavan. Tosi monet on pyytäneet muuta hide-and-seekkiä. Ja mä jossain aiemmassa hide-and-seek-videossa puhuinkin siitä, niin mä en oikein ymmärrä, että miksi. Koska tää niin kun mun mielestä ei ole tarpeeksi jännittävää. Miksi mä vilkahdin punaisena? Mitä hajua? En tiedä. Mutta siis niin kun, tää on vaan tätä, että kykitään paikallaan. Tässä on niin kun katsojakunta, joka tykkää siitä, että ihminen vaan on paikallaan. Ja katsojakunta, joka tykkää siitä, että liikkuu täällä. Ja niin kun, älä tuu tänne, tyyppi. Ethän tuu tänne. Et sä tuu tänne. Et sä tuu. Hyvä poika. Niin, katsojakunta, joka tykkää siitä, että täällä niin kun vaihtaa koko ajan paikkaa ja näin poispäin. Ja ikinä ei voi miellyttää niin kun kaikkia näissä asioissa. Taas mä vilkahdin punaisen. Miksi mä vilkahdan? Taunts available. Tää on muuttunut tää peli. Mä en tiedä, mitä tää tarkoittaa. Tuo tyyppi on koko ajan tossa. Jos ei se olisi tossa, niin mä niin kun siirtyisin johonkin muualle. Et tuu tänne! Mitä me puhuttiin siitä, että et tuu tänne? Jätkä! Ai, hakkaako mun sydän sen takia, että toi on noin lähellä? Tuo oikealla yläkulmassa vilkkuu tommonen symbolikin. Ei! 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 Okei. Rip, mitä nää on? Beaconeita, snow-juttuja. Ai, ne on jäljellä olevat palikat. Okei. Jos tän siitä saa, kun ei pelaa pitkään aikaan näitä, niin sitten ei oo yhtään kärryllä, että mitä tässä tapahtuu. Hei muuten, tämmönen niin kun ennakkotieto, mä tein tästä Instagram-postauksenkin, mutta tuli nyt yhtäkkiä mieleen, niin ei, puublokki on vielä. Niin, Tampereella asuvat. Splain-jengiä on Särkänniemessä 15.7. Ja sinne on mahdollista voittaa niin kuin, liput. Tai siis niin kuin, liput semmoiseen VIP-tapahtumaan, joka on silloin ihan aamulla. Ja Särkänniemen Instagramissa on ohjeet siihen. Ja ne, jotka ei voita sitä, niin
Siellä on myöskin meet and greet muutamilla tubettajilla myöhemmin päivällä. Olikohan se nyt yhdeltä? Mä laitan siihen mun Instagram-postauksen, joka tulee varmaan tänään tai huomenna julki. Niin tarkemmat tiedot. Ja mäkin oon siellä tavattavissa. Elikkä 15. Game over. Ok, GG. Mä en oikein ollut mukana tässä pelissä, mutta ei se mitään. Niin, 15.7. muistaakseni se oli yhdeltä se meet and greet-osuus. Saattoi olla. Joo. Mennään vielä toiseen peliin. Mennään tonne. Koska musta tuntuu, että mulla on höpötysaikakausi meneillään. Siis mulla on oikeesti niin kun... mä keksin semmosen termin, mä en muista puhuinko mä tästä jo aiemmassa videossa. Mutta mulla on sisällöntuotannon murrosikä meneillään. Kaikkihan tietää, tai no ei välttämättä, mutta siis niin kun... Jos ette tiedä, niin opitte joskus koulussa. Ihmiset käy läpi murrosiän. Ja mulla on nyt sisällöntuotannon murrosikä meneillään. Tarkoittaa sitä, että mä en... Siis mä haluaisin tehdä paljon kaikenlaista, erilaista muutakin sisältöä. Mä yritän vähän niin kuin löytää itseäni, että mitä se sisältö oikeasti on, että mitä mä haluan tehdä. Ja niin. Mitä mieltä te olette muuten tästä 1.10 autochampista? Mä en oikein tiedä. Ei tarkoittaa sitä, että mä vaan painan eteenpäin, niin mä hyppään automaattisesti tommoseen yhden blokin korkuisille jutuille. Niin kuin tolleen. Mä en tiedä, mitä mieltä mä oon siitä. Mä en taaskaan valinnut blokkia. Siis oikeesti, Vildy, mikä mä oon nyt? Workbenchi. No ton sen tää parempi blokki kuin puublokki. Mihin me mennään? Onko tää jotain paikkaa? Miksi tässä olisi aika hyvä paikka? Tämä on mahdollisimman huono paikka. Juu, emme jäädä tänne. Missä on workbencheja? Onko täällä workbencheja? Huono paikka on workbench, että mä. Tuo. Tämä on parempi paikka. Niin. Niin, mulla koko ajan niinku pää vilistää täynnä ajatuksia siitä, että minkälaista sisältöä mä haluaisin tehdä. Mä haluaisin aloittaa aktiivisen blogin... siis kirjoitusmuodossa. Mä haluaisin kirjoittaa taas kirjoja. Mä haluaisin, no siis sen mä tuun toteuttamaan kyllä, mä en vaan tiedä milloin mä pystyn sen toteuttamaan, mutta siis mistä mä oon puhunut, että mä haluaisin tehdä sille mun Vildem-kanavalle vähän erityyppistä sisältöä, joka ei siis olisi pelisisältöä. Tää liittyy siihen mun salaiseen suunnitelmaan, mistä mä oon puhunut. Ja mä yritän niinku hakea sitä, että mikä on niinku se mun tavallaan niin kuin brändini. Siis mä oon pelitubettaja ehdottomasti, mutta mitä muuta mä oon? Mä voin olla vaikka mitä, mutta elämä on valintoja täynnä ja pitäisi tehdä niitä valintoja. Mä oon kuitenkin niin kuin... Tää menee nyt tosi filosofiseksi, mutta mä koen, että mulla... Älä tuu tänne, Piikon! Mulla on aika paljon asioita, mistä mä haluaisin puhua. Nyt mun lähellä ei ollut ketään, silti mä vilkuin. Niin mulla on aika paljon asioita, mistä mä haluaisin puhua. Niin kun ihan yleisiä niin kun maailman... Nyt mä sanon koko ajan niin kun. Nyt mä rupes häiritsemään se. Mutta siis niin kun ihan yleisiä maailman tilanteeseen liittyviä asioita. Ja, siis ihan niin kun... Siis oikeesti toi niin kun, se rupeaa häiritsemään. Tää siitä saa, kun ei tee videoita pitkään aikaa, niin sitten on ihan hukas taas niin tää kommentoinnin suhteen, että miten tää homma toimi. Exploding... Ai! Mä en tiedä, miten toi toimii, mutta mä tein noin. Se on kuulemma joku räjähtävä lammas nyt sitten, mutta en tiedä mitä tarkoittaa. Älä tuu tänne, tyyppi. Okei, joo, mä lähden jo karkuun. Se kyllä jahtaisi jotain toista, mutta ihan sama. Paljon mua aikaa jäljellä. 2 minuuttia, mitä? Ai tossa on tommonen... Okei, toi oli se räjähtävä lammas.
Tässä on nyt vähän huono tilanne sikäli, että mun perässä on joku tyyppi. Tässähän me voidaan juosta ympyrää niin kuin ikuisesti. Ai, mun perässä on kaksi tyyppiä. Mun perässä on kolme tyyppiä! Au! Kiitos, sä annoit mua vähän lisäboostia, ehkä. Tässä kivasti juoksen ympyrää. 11 tyyppiä jäljellä. Mä lähdin ihan niin kuin liian aikaisin liikkeelle ilmeisesti. Mikä tilanne? Ei! Miten sä löit mua? Ei! Hei! Mitä tapahtui? Sitten kun siis... Noi vaan yhtäkkiä juoksi mun ohi. Mä olin ihan varma, että ne tappaa mut, mutta ne vaan kääntyi. What? Mä voin oikein juosta noita portaita ylös, koska mun perässä on toi tyyppi. Nyt mun perässä ei oo ketään. On mun perässä joku. Apua! Mä en nähnyt, mihin mä juoksin. Tää nyt on vähän haastavaa. Mä tarvisin niinku jonkun toisen palikan, joka... Apua! Miksi noikin on palikoita? Mä tarvisin jonkun toisen palikan, joka olisi niinku tossa... Tulis ottamaan... Tulis pelastamaan, mutta ei tuolla tyyppi. Älä näe mua. Ei! Au! Oli ihan varma, että mä pääsen ohi siitä, mutta en päässyt. Okei. Mihinkähän mä jäin? Puhe hepuli. Paljon sanottavaa. En tiedä, mihin purkaisin sitä kaikkea, koska siis kaikki ne asiat, minkälaista sisältöä mä haluaisin tehdä, ei sovi tänne kanavalle siinä mielessä, että mä haluan pitää tämän tämmöisenä rentona pelailukanavana. Sille justi, että tänne tulee sen tyyppistä pelisisältöä, mitä mä itse tykkään katsoa. Niin kuin mä oon aina sanonut, että mä en tykkää katsoa facecam-videoita, siis pelivideoina. Mä en sen takia tee semmosia ja näin poispäin. Niin, ai, game over. Joo, mä en oikein ole ihan kärryillä tässä pelissä, mutta ei se mitään. Mun hirveä puhehepuli vielä, niin mä en tiedä, että jatkanko mä tätä videota vielä vai lopetanko mä. Ehkä mä lopetan tämän tähän, joo. Tehdään niin. Seuraava video tulossa todennäköisesti jopa nopeammin kuin luulettekaan. Perinteinen milloin survisarjaa, miksi olet lopettanut survisarjan kysymys. En ole lopettanut, tulee heti kun mä pystyn sitä tekemään. Niin. Käykää tilaamassa mun Vildem-kanava, koska... Sinne saattaa olla lähiaikoina tulossa vähän erilaista videota. Mä en vielä tiedä, että milloin, koska se ei riipu musta, milloin mä pystyn sen videon julkaisemaan. Mutta, että siihen saattaa mennä vielä kuukausia, tai sitten siihen saattaa mennä hyvinkin lyhyt aika. Mutta joo. Kiitos kun katsoitte. Nähdään taas. Moi moi!